Sinut omistaa. Haluan sinut omistaa, eikö ihana laululintunen voisi kasinoani komistaa. Ai, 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 älä yritä, älä yritä, älä kasinolla heitä ympäriinsä seteleitä. Ei mua kiinnosta, et sulla on kiitoksia esityksestä tanssijat Suvi Tuominen ja Mikael Jokinen. Ja tervetuloa tänne sohvalle, kuulkaas, oopperalaulaja Essi Luttinen ja säveltäjä, laulaja Kiureli Sammanlahti. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Mä sanon, hei, toi oli mieltä tajuntaa räjähtävää, että tosi hieno. Kiitoksia, kiitoksia. Kiitos, kiitos paljon. Te kilpailitte keskenänne viime vuonna Uuden musiikin kilpailussa. Mistä tämä yhteistyökuvio on lähtenyt liikkeelle? Heidän aloitteestaan. Ja Opera Skaala. Joo. Opera Skaala on tämmöinen vapaa toimija opera-ammattilaisryhmä, joka on keskittynyt nykyoopperaan täällä Helsingissä. Meillähän on ollut tietysti kaiken näköisiä juttuja tässä viime vuosina, ja tämä UMK oli yksi projekti, jossa me yhdistettiin barokkioopperaa ja elektronista tanssimusiikkia. Mutta sitten siellä me kuultiin Shavaa ja nähtiin teidät lavalla oikein esiintymässä, niin syntyi sellainen ajatus, että mitäs jos tuotaisikin intialainen maailma tuonne oopperanäyttämölle oikein kunnolla. Ja se tuntui sen verran sekopäiseltä idealta noin niin kuin hyvässä mielessä, että ei tarvinnut hirveästi miettiä, vaan tartuimme yhteistyötarjoukseen. Niin. Silloin se näyttikin sekopäiseltä hyvässä mielessä. Joo. Siitä se kaikki hyvä aina syntyy. Näin se meni. Tämähän oli rahaa kappale tästä Bollywood Kaboom oopperamusikaalista. Tänään hän on kaapelilla sen ensi ilta. Niin onhan tämä niinku aika hurja paketti teillä tässä. Ja kun mä katson teitä nyt, kun yritätte tasoittaa hengitystänne, niin kyllä tämä vaatii hirveästi energiaa. No siis se on tällaista samanlaista tykitystä 2 tuntia siis koko pitkä esitys väliaikoineen. Oletteko te jatkuvasti itse lavalla? Joo, kyllä me ollaan. Niin suurimmaksi osaksi, että kyllä siinä. No joo, hetkiä on, että koko ajan ei tarvitse laulaa kaikkien ja tanssia, mutta tässä niin kuin nämä Suvi ja Mikaela on tehnyt kyllä ihan haastavia koreografioita myös meille. Ja täytyy sanoa, että kyllä tämä on varmasti yksi niin kuin vaativimmista jutuista, missä mä oon ollut mukana. Että näin paljon ei ole ollut tanssia ja laulua yhtä aikaa vielä missään teoksessa. No siis kyllähän toi niin kuin työnkuva on aika kokonaisvaltainen. Että kyllä mä ennenkin oon tehnyt biisejä, säveltänyt, laulanut, näytellyt,
tanssinutkin ehkä, mutta tässä mä niinku teen niitä kaikkia samassa jutussa. Niin. No sitten ei tarvitse paljon lenkille tolliseksi mennä. Kyllä mä siis vähän niinku mietin, että kestääks tässä itse asiassa näiden kaikkien niinku syysflunssien jälkeen vielä kunto, mutta kyllä ton pystyy. Mutta mikä siis okei, tämä on tämä fyysinen puoli, mutta niinku sitten niinku, kun yhdistää tavallaan tämmöisiä eri tyylilajia ja tekemisen kulttuureita, niin mikä siinä on haastavinta sitten? No siis tuossa Bollywoodhan niinku, ja intialainen kulttuuri, niin sehän aika surutta niinku yhdistelee ja sulauttaa itteensä kaikkia juttuja. Ja lähtökohtaisesti. Niin, että se on ehkä se meidän niinku tekemisen meininki tai sellainen henki, ehkä sieltä ollaan tultu, mutta sittenhän me ollaan niinku ihan suomalainen porukka, joka tätä on tehnyt. Et me ollaan tehty siitä omista lähtökohdista, että se on ollut tällaista niinku luovaa, hyvin paljon mielikuvitusta vaativaa uuden luomista, että ei ole niinku, kun tämä ei ole missään nimessä niinku Bollywood-pastissi tai vaikka suomeksi tehty Bollywood-juonellinen Bollywood-elokuva tai sellainen, vaan että tämä on niinku... Tämä on ihan kokonaan niinku niin. Tavallaan uusi niin, teos, joka niin. Me ollaan yhdessä tässä synnytetty alusta saakka. Niin. Ihan juonesta ja puhumattakaan sitten musiikki, että kyllähän siinäkin tavallaan piti myös niin kuin keksiä ja oivaltaa se, että miten me sitten oikeasti sitä oopperaa myös yhdistetään tähän teidän bangra ja siihen intialaiseen musiikkiin. Et koska ei ollut mitään valmista esimerkkiä, että et niin kuin YouTubesta voi katsoa, että tota ruvetaan imitoimaan. No miten sä sitä teit? Miten te sen teitte, oopperan laulu ja bangralaulun yhdistäminen? Tuossa kappaleissa ne on aika hienosti sulautuneena yhteen ja se on niinku mielettömän mageeta, miten Essi vaikka vetää just tuommoisen intialaistyyppisen melodian. Ja kyllä. Essihän on niin päällikkö, että se tuosta suoriutui niinku ihan tuosta noin vaan ja siitä tuli niinku todella jotain niinku uutta sitten että Joo, meillähän on ollut siis tässä kolme säveltäjä, kun sinä olet tehnyt lauluja ja sitten teidän yhtyeestä Lauri Salokoski. Basistilaulaja ja myöskin tehnyt muutaman biisin ja sitten tavallaan niin kuin sit sitä oopperapuolen kappaleita on säveltänyt Visa Oskar, joka on meillä aikaisemminkin tehnyt musiikkia, niin sillä tavalla se on sitten koottu niin kuin eri tekijöiden niin kuin laulut yhteen kokonaisuudeksi. Niin. Ja täällä nyt ollaan sattumoisin me juttelemassa, mutta todellakin propsit koko muulle työryhmälle ja näille säveltäjille esimerkiksi, että kyllä mä tuon eilisen kenraalin jälkeen kuulin kommenttia just sävellyspuolesta, että se oli äärimmäisen hyvä, että siinä oli niinku kolme säveltäjää, jolla oli ihan erilainen tyyli. Visa Oskar on tehnyt paljon oopperaskaalan kanssa ja hän toi siihen just sen semmoisen oopperallisen, että siellä on niinku dramaattisia opera, niin kuin EDM, sitten niin kuin nyky dubsteppiin ja tällaiseen yhdistettyjä aarioita. Ja sitten on niin kuin mun vähän tämä intialaisesta klassisesta ja kansanmusiikista vaikutteita hakeva. Ja sitten Lauri ehkä siinä välimaastossa ottaa niin kuin musikaaliperinteestä, popista ja Intiasta niin kuin sitten yhdistelee. Että tämmöiset. No Essi, oot kova tulemaan pois mukavuusalueelta. Oot mukana myös Tähdet ohjelmassa. Uskotko, että tällainen monipuolisuus tuo lisää yleisöä myös oopperaan? Tai joo, kyllä mä luulen, että se on nyt niin kuin tämän ajan trendi. Että sitä mun mielestä vähän tuolla kansallisoopperassakin tehdään, niin kuin, että halutaan hiukan popularisoitua niin kuin hyvässä, positiivisessa mielessä. Ja me tietysti, kun me ollaan vapaa ryhmä ja vapaita taiteilijoita, niin me saadaan niin kuin sitten tehdä ihan mitä meitä huvittaa. Ja tämä on tietysti niinku yksi tapa, että ei välttämättä tarvitse niinku lainata kevyestä musiikista ja sitten niinku ei se automaattisesti ole se resepti, mutta se on nyt niinku tuntunut mielekkäältä meille. Ja kyllä tämä nyt on varmasti niinku meidän teoksista se, josta ollaan niinku tähän mennessä ennen ensi iltaa jo niinku kaikkein eniten oltu kiinnostuneita. Ja tämä iltahan on loppuun myyty jo. Että ei meillä tämmöistä tilannetta ole aikaisemmin ollut. Onko tullut paljon näitä Bollywood-elokuvia katsottu niin kuin inspiraatioa hakiessa? No kyllä siis librettisti Tuomas Kailan kanssa me niitä jonkun verran katsottiin. Ja sitten niin kuin just mietittiin, että mitä me tästä otetaan. Ja tavallaan tuli selväksi just, että ei me haluta tehdä yksi yhteen esimerkiksi Bollywood-juonta, vaan jotain sitä henkeä ja niin kuin tunnelmaa ehkä nimenomaan. Kun ne on sellaisia niin kuin tunteisiin vetovia hyvin paljon nämä niin kuin Bollywood-leffat ja intialainen ilmaisu muutenkin.
Suurta draamaa. Suurta draamaa, mutta sitten kuitenkin niinku se piti jotenkin yhdistää tähän niinku oopperan juoniin ja juonitteluun ja tällaiseen. Meillä oli muun muassa Così fan tutte ja vaikka West Side Story, jos on jengi tarina myöskin, niin sitten lähtökohtana tuossa libreton tekemisessä. No sitten kun porukka lähtee esityksestä pois, mikä on se mielentila, mikä on se niinku fiilis, mitä sä haluat, että niillä on? Mä haluan, että ne on niinku viihtynyt ja ne on niinku saanut jotenkin semmoista iloa ja jotenkin semmoista irtautumista niinku arjen ankeudesta. Että ja sitä, meillä oli itse asiassa eilen koeyleisönä oli vastaanottokeskuksen väkeä tuolta Kirkkonummelta. Ja, no he on arabeja, että heillä tietysti ehkä heidän lähtökohdat on muutenkin vähän toisenlaiset kuin perisuomalaisilla, mutta jotenkin tähän lokakuun harmauteen nyt jotain niinku pirskahdusta, niin kyllä mä luulen, että se on ehkä tämän jutun niin kuin se suurin anti. Joo, ja hienosti tämä tuntui ylittävän siis silleen kielimuurit ja kulttuurirajat, koska tämä on tämmöinen monikulttuurinen keitos kuitenkin, ja näiden turvapaikanhakijoiden niin kuin reaktio tietysti, he on, sanoisinko, välittömämpiä ihmisiä kuin perussuomalaiset, siis perusnormaalit suomalaiset, ei ole viittaus politiikkaan, mutta niin kuin, että sieltä tuli tosi paljon uploadia ja niin kuin innostunutta. No niin. Onnea matkaa ja kiitos. Onnea matkaa ja kiitos oikein paljon. Tosiaan maanantaina USA:n presidentin vaaliväittelyyn vuoksi, niin me aloitamme lähetyksen jo 3:55, ja voi seurata sitten presidentin vaaliväittelyä USA:ssa täällä. Ja nyt on seuraavaksi Ykkösaamun vuoro. Siellä Sakari Kilpelän vieraana on Kelan väistyvä pääjohtaja Liisa Hyssälä. Meidän taitaa olla aika sanoa hei hei tältä lauantailta. No sit näin teemme. Kiitos hei, hei. Seurasta. Moikka.